ja ties mitä. Niin just nää on nää kolmikko, niin ne on tää Brunila, Roikulaakso ja Li Andersson. Li Andersson oli just häirikäyttäjä porimiekkariin. Mä järkisin mun rejattiin porimiekkariin tuonne poriin, niin siellä oli kans Li Andersson näitä keppihevosten kanssa häirikään. Mutta tuli meidän vielä, kun meillä oli oma selkeä, kun tällainen reikkusokki poimii, mutta ääni siihen niin. Eli se on just tää kolmikko, omiryhmyyden kolmikko, jolla käytännössä harrastaa minun mielestäni terrorismia. Ja yhtä estää meidän poliittisten oikeuksien toteutumista. Eli meidän kaikkeen me keksiäkseen erilaisiin keinoihin. Ensinnäkin saataisiin hyvin suurta taas konflikti aikaisemmin. Että tavalliset ihmiset lähtevät, että oi oi, mitä Suomi ensin porukuoleen ajaa. Rajat kiinni porukkaan tulee, että on pakko olla kauhean agenda, kun tuolla on aggressiivista meininkään. Eihän me voi olla ihan niin kuin, eihän tässä voi kaikki olla kunnossa. Ja nyt me ei saada, eihän saa olla tuolta Saksasta ja ympäri maailmaa. Niin just tää vasemmistojenki, me yrittäisi nykyttää jotain valtavaa konfliktia ja tappelua ja kaikkia kuuta. Nyt tää proosena meitä tappelemaan ja hakkaamaan ihan itse puolustuksessakin, että voisit sanoa, että oi, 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 oi